Tervehdys kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista. Mä olen Ella Airola ja tässä on mun kollegani Julia Alajärvi. Hei vaan! Kahdessa erillisessä videossa me esitellään sinulle yhdenvertaisen medialukutaidon suunnitteluperiaatteet. Suunnitteluperiaatteet toimivat tarkastuslistana ja auttavat sinua pohtimaan ja löytämään keinoja oman toiminnan kehittämiseksi. Videoiden aikana esittelemme sinulle reflektoivia kysymyksiä, jotka auttavat tarttumaan periaatteisiin. Tällä videolla läpikäymme seuraavat suunnitteluperiaatteet. Toteuta mediakasvatusta kohderyhmä- ja kontekstilähtöisesti. Lisää osallisuutta kaikissa toiminnan vaiheissa. Huolehdi saavutettavuudesta ja esteettömyydestä. Luo turvallisempaa tilaa oppia. Ole valmis joustamaan tilanteen mukaan. Toteuta mediakasvatusta kohderyhmä- ja kontekstilähtöisesti. Mikä on keskeinen kohderyhmä, jolle toteutat mediakasvatusta? Kun suunnittelet mediakasvatusta, huomioi osallistujien moninaisuus ja kohtele heitä yksilöinä sekä tasa-arvoisina. Pidä toiminnan lähtökohtana sukupuoli- ja normitietoista lähestymistapaa. Perehdy kohderyhmään ja osallistujiin etukäteen esimerkiksi keskustellen tai kyselyn avulla. Suunnittele toimintaa osallistujien tarpeista käsin sekä heidän osaamistaso huomioiden. Motivoi osallistujia heidän kohderyhmälle sopivalla tavalla. Luo siltoja institutionaalisen tilan ja vapaa-ajan välille sekä ammenna käytännön toimintaa osallistujien arjesta ja mediakulttuurista. Tuota ja käytä laadukkaita, kohderyhmälle sopivia ja kiinnostavia materiaaleja. Huomioi materiaaleissa, niin tehtävissä kuin kuvituksessa, ihmisten moninaisuus. Tarkenna materiaaleja kohderyhmälle räätälöidyillä, ajankohtaisilla esimerkkeillä. Pyri välttämään osallistujien ali- ja yliarviointia materiaalia suunnitellessasi ja valitessasi. Kun viestit, huomioi millaista kieltä käytät ja sisällytä moninaisesti erilaisia ihmisiä viestintään. Valitse sopivat viestinnän tavat ja kanavat kohderyhmä huomioiden. Lisää osallisuutta kaikissa toiminnan vaiheissa. Tee mediakasvatustoiminnasta vastavuoroista ja pyri aktiivisesti madaltamaan kynnystä osallistua. Osallistujilla on paljon osaamista, jota kannattaa hyödyntää toiminnan suunnittelussa. Kysy osallistujilta, mitä he haluavat ja millaisia ideoita heillä on. Huolehdi, että kaikki osallistujat pääsevät tasapuolisesti ääneen ja että kaikkien näkökulma tulee huomioiduksi. Käytä toiminnallisia tapoja, jotka kannustavat yhteiseen tekemiseen ja vertaisoppimiseen. Suunnittele osallistujien kanssa yhdessä mediakasvatusmateriaalien aiheita ja tavoitteita. Kehitä materiaaleja, jotka osaltaan pyrkivät edistämään osallisuutta. Hyödynnä kokemusasiantuntijoiden osaamista ja tietoa sisältöjen suunnittelussa. Voit osallistaa kohderyhmää myös viestinnässä ja sen suunnittelussa. Luo viestinnässä tilaa keskustelulle ja osallistu myös itse keskusteluun. Kerää osallistujilta palautetta eri tavoin ja kehitä toimintaa, materiaaleja ja viestintää eteenpäin sen perusteella. Mitkä voisivat sinun mediakasvatustyössäsi olla tapoja lisätä osallisuutta? Huolehdi saavutettavuudesta ja esteettömyydestä. Pyri huomioimaan mediakasvatustoiminnan aika ja paikka osallistujille helposti saavutettavaksi. Huolehdi, että kaikki pystyvät osallistumaan ja että tila- tai verkkoympäristö on esteetön. Hyödynnä tarvittaessa oppimista sujuvoittavia apuvälineitä ja erilaisia havainnollistamiskeinoja toiminnan tukena. Huolehdi myös sosiaalisesta saavutettavuudesta. Pohdi esimerkiksi, miten edistää osallisuutta silloin, kun pois jääminen johtuu syrjinnästä tai syrjinnän pelosta. Tarvittaessa järjestä vähemmistöryhmille suunnattuja omia ryhmiä. Varmista, että mediakasvatusmateriaalit ovat saavutettavia ja esteettömiä.
mahdollisuuksien mukaan tarjoaa materiaalia eri kielillä sekä teksti- että ääniversioina. Selkokieli sekä selkeä, yksinkertainen ja tiivis ilmaisu sekä tekstin asettelu auttavat hahmottamaan materiaalia paremmin. Mitkä kielet ovat sinun kohderyhmäsi kannalta oleellisimmat? Hyödynnä materiaaleja, jotka herättävät eri aisteja. Viesti selkeästi ja suunnitelmallisesti niin, että osallistujat tulevat huomioitua. Hyödynnä rohkeasti ja monipuolisesti eri viestinnän tapoja ja kanavia saavutettavuuden edistämiseksi. Luo turvallisempaa tilaa oppia. Mitä sinun työyhteisössäsi on sisällytetty turvallisen tilan periaatteisiin? Käy osallistujien kanssa läpi turvalliseen tilaan liittyvät periaatteet ja käytännöt. Tee turvallisen tilan periaatteet näkyväksi myös mediakasvatusmateriaaleissa. Huolehdi, että materiaalien sisältö on linjassa turvallisen tilan periaatteiden kanssa. Käytä materiaaleissa kohderyhmälle soveltuvaa kieltä ja kuvastoa, mutta ole totuudenmukainen. Älä siloittele turhaan. Huolehdi ikärajoista, kun hyödynnät mediakasvatustoiminnassa elokuvia, televisio-ohjelmia ja pelejä sekä sosiaalista mediaa. Käsittele osallistujien kanssa ulkoisia riskitekijöitä eri median alustoilla. Käytä syrjimätöntä kieltä puheessasi, materiaaleissa ja muuten viestiessäsi. Lisää tietoisuutta turvallisen tilan periaatteista viestinnällä. Moderoi avoimesti keskustelua eri viestintäkanavissa ja foorumeissa. Ole valmis joustamaan tilanteen mukaan. Suunnittele yhdenvertaista mediakasvatusta toteuttava toiminta jo lähtökohtaisesti joustavaksi. Mikä edesauttaisi lisäämään joustavuutta toimintaasi? Rakenna toimintasi sellaiseksi, että siihen voi osallistua monella eri tavalla ja sen eri vaiheissa. Hyödynnä erilaisia pedagogisia lähestymistapoja ja monipuolisesti erilaista mediaa. Tartu rohkeasti toiminnassa esiin nouseviin tilanteisiin ja ole luova. Tee materiaalit helposti saataville ja muokattavaksi tarpeen mukaan. Tehtäviä voi tehdä monipuolisesti tai lisätä niihin mahdollisuus selkeyttämiseen ja karsimiseen. Ole valmis reagoimaan viestinnässä ja olemaan vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa. Pohdi vielä lopuksi. Mikä edellä mainituista suunnitteluperiaatteista on sinun mielestäsi tärkein? Mikä tai mitkä suunnitteluperiaatteista on jo toiminnassanne otettu huomioon? Mikä olisi sinun mielestäsi helpoin tapa lähteä liikkeelle yhdenvertaisen toiminnan kehittämiseksi? Kiitos kun kuuntelit.